No niin, tervetuloa CloudNown ensimmäiseen aamukahvi-webinaariin. Toivottavasti kaikilla on kahvikupit mukana ja tänään on ensimmäisenä aiheena niin tietojen kalastelu. Tarkoitus on tänään käydä ihan niin kuin esimerkkien kautta läpi vähän, että minkälaisia mahdollisia tietojen kalastelutapauksia Microsoftin pilvimaailmassa voi tapahtua. Mun nimi on Juha Kari, toimin vanhempana konsulttina täällä CloudNow IT Oy:llä. En ole hirveän kauan vielä CloudNown palveluksessa ollut, itse asiassa tänään tulee päivälleen noin tasan kuukausi. Taustaa mulla on IT-alalta noin parikymmentä vuotta ja Microsoftin pilvipalveluiden kanssa tavannut työskennellä ihan sieltä alusta lähtien silloin, kun oli vielä Business Productivity online-suite olemassa ja siitä sitten pikkuhiljaa Microsoft muutti sen Office 365 ja näin poispäin. Ja jossain vaiheessa sinne tuli nämä tietoturvatuotteet mukaan, Enterprise Mobility ja Security ja kiinnostuin niistä silloin ja ne on ollut semmoinen niin kuin asia lähellä mun sydäntä konsultoida asiakkaille tietoturvaa, pitää erinäisiä tietoturvakoulutuksia ja sen sellaista. Mut löytää LinkedInistä ja sosiaalisesta mediasta aika hyvin, käykää klikkaamassa Connectia, jos ette vielä ole sitä tehnyt. Tapaan tuolla LinkedInin puolella edelleen aika usein tarinoida kaikkea. Kirjoittelen CloudNowllakin välillä aina kaikki blogeja ja muuta, niin mielellään jaan aina tietoutta kaikille loppukäyttäjillekin. Mutta mennään siihen itse aiheeseen, mikä on tänään niin kuin kalastelu. Ajattelin, että ihan hyvä varmaan käydä tälleen läpi, että mitä se kalastelu nyt niin kuin terminä noin niin kuin yleensäkin tarkoittaa. Eli kalasteluhan itse asiassa tulee niin kuin englanninkielisestä termistä fishing, joka muistuttaa ehkä phishing-sanaa, eli tätä kalastelusanaa. Tietoteknisiin termejä ehkä niin kuin tarkoitetaan enemmän tämmöistä niin kuin verkkourkintaa, siis, jolla pyritään sitten niin kuin saamaan niin kuin erinäisiä sensitiivistä informaatiota, niin kuin vaikka käyttäjätunnuksia, salasanoja, luottokorttitietoa tai muuta sitten niin kuin henkilöiltä haltuun ja saamaan niille sitten niin kuin jonkunlaista taloudellista etua sitten itselleen. Ja tietysti IT-maailmasta kun puhutaan, niin hyvä huomio, että meidän maailmassahan tätä pystytään tekemään hyvinkin isolla verkolla. Eli automatisoidusti isolle massalle kohdennettuna, jolloin sinne aina niin kuin sitten saattaa jäädä joku lankaan niin sanotusti ja se nyt on tietysti aina huono juttu. Ja tässä tietysti tietoisuuden lisääminen on yksi asia, mikä on niin kuin semmoinen tärkeä juttu, millä niin kuin sitä sitten niin kuin estetään käytännössä, että mahdollisimman vähän ihmisiä niin kuin jäisi lankaan. Ja tätä ollaan tänään tekemässä. Käydään kohta vähän esimerkkejä läpi. Mutta mä ajattelin, että vilkaistaan vähän niin kuin konkreettisesti, että miten sitä kalastelua noin niin kuin yleisesti meidän maailmassa tehdään. Kaikkihan ei ole tokikaan niin kuin verkkourkintaa, mitä meidän maailmassa tapahtuu. Tiedetään, että asioita on tapahtunut näin korona-aikaan, etenkin ikävä lukea aina lehdistä, kun vanhempien ihmisten kotiovella on käyty esiintymässä jonkunlaisena asiantuntijana ja käyty urkkimassa, varastamassa luottokortit tai urkkimassa pankkitunnukset ja huijattu vanhusten rahat. Onhan tämäkin eräänlaista kalastelua tietyllä lailla. Huijareitahan on maailma täynnä. Sittenhän on perinteisiä kirjeen muodossa, laskujen muodossahan on tullut aina niin kuin yrityksiin. Itsekin olen törmännyt, joskus on tuotu pöydälle
tämmöinen niin kuin valelasku, mikä on käytännössä tullut ihan niin kuin tavallisten laskujen seassa kesäaikaan, kun ehkä talousihmiset on lomalla, niin tämmöisiä tapaa tulemaan aina. Eli siellä on saattanut tulla niin kuin, no tässä omassa esimerkissä tultiin kysymään, että onko tämä ihan validi lasku, ja yritettiin jonkunlaisia lisenssejä, Microsoftin lisenssejä niin kuin laskuttaa, minkälaisia ei ollut oikeasti edes olemassakaan, mutta maallikko talousihminen välttämättä ei voi edes tietääkään, se näyttää ihan validilta laskulta, saattaa mennä nopeasti maksuun. Tällaisista pienistä puroista syntyy sitten niin kuin pikkuhiljaa ehkä jollekin kalastelijalle niin sanotusti rahaa sitten. Ja sitten on tietysti erilaisia teksti- ja pikaviestikalastelu. Siellä saattaa tulla, niin kuin viime aikoina on ollut mediassa postilta tullut niin kuin ilmoituksia olevinaan, että sulla on nyt lähetys ja sitä ei voida toimittaa ennen kuin käyt maksaa jonkun 2 euron summan jostain ja käyt antaa luottokorttitietos jonnekin, että saat maksettua jonkun summan tai jotain vastaavaa. Nämä on perinteisiä huijauksia, jolla yritetään ainakin joitain euroja saada tai sitten kenties luottokorttitiedot kenties kokonaan jonnekin. Itse törmännyt myös niin kuin sosiaalisessa mediassa yritetään toki tilejä huijata ihmisiltä ja sitten niin kuin, myöskin niin kuin, jos on no, hyvä esimerkki joskus niin kuin autoa yrittänyt myydä, niin sieltä on ulkomailta olevinaan lähestytty, että joku haluaisi ostaa se mun vanha raksapaku ja se pitäisi toimittaa jonnekin Lontooseen, niin pitäisi hieman ruveta kelloja soimaan tässä kohtaa. Tällaistahan tapahtuu tosi paljon erinäisiä, niin kuin, yritetään niin kuin, saada ihmiset viestinnällä niin kuin, luottamaan niin kuin, niin, että nyt on ihan validi taho ja että lähtisit niin kuin, jotain rahaa sit jonnekin toimittaa tai muuta. Sitten on ollut, niin kuin sanotaan, tämän vuoden aikana hirveän paljon pinnalla esimerkiksi nämä puhelut. Meille tulee hirmu paljon niin kuin, tietoon tämmöisiä niin kuin, huijauspuheluita, teknisen tuen huijauspuheluita. Näissä puhutaan tämmöistä social engineering-tyyppisestä tapahtumasta, missä niin kuin käytännössä niin kuin, no näissä nyt mitä on ollut teknisen tuen huijauksia, niin olevinaan Microsoftin tuesta soitetaan ja niin yritetään saada käyttäjä uskomaan, että niin kuin, koneella on joku pöpö ja niin se pitäisi nyt puhdistaa ja niin, sitten saadaan ehkä etäyhteys, sitten päästään sinne väliin, tiputtaa jotain koneelle ja sitten jos käyttäjä menee vaikka verkkopankkiin, niin pystytään siinä niin kuin korvaamaan rahan siirtoon joku tilinumero ja saada nämä rahoja siirtymään väärään paikkaan rikollisille tahoille tai jotain muuta vastaavaa. Näitä on ollut tosi paljon nyt tänä keväänä ja kesänä ja edelleenkin kuulemma tapahtuu sosiaalisessa mediassa, ainakin lukee, että jotkut saanut parikin puhelua päivässä, mikä on niin kuin tosi paljon mun mielestä. Että ilmeisesti siellä jossain on joku tehdas sitten, mikä tällaisia tuottaa. Muistakaa, että Microsoft ei koskaan soita teknisestä tuesta kenellekään ja heillä ei ole mitään näkyvyyttä sinne teidän koneisiin. Ja sitten tämä ihan perinteinen, eli sähköpostit. Ja näitä me tänään vähän tutkitaan, opetetaan teitä niin kuin, niin tunnistaa vähän sitä, että minkälaisia ne sähköpostijutut siellä niin kuin käytännössä on, mitä sinne sähköpostia teidän viestintään saattaa tulla, ja mitä teidän on niin kuin hyvä ajatella niistä. Sillä niin kuin mun mielestä se niin kuin tietoisuuden lisääminen tekee sen, että mahdollisimman vähän jäisi näihin lankaan, ja yksikin lankaan mennyt voi siis tosiaan tehdä näistä niin kuin kalasteluhyökkäyksistä näille hyökkäjille kannattavaa. Mutta mennään ihan lyhyesti lyhyen demon kautta. Mä ajattelin, että jaan tuosta niin työpöytää ja pieni hetki.
Näin. Eli mä ajattelin, että tämä demo on hieman ihan käytännössä tätä, miltä se niin kuin kirjautumiskokemus pitäisi tuntua ja miltä ne viestit siellä sähköpostissa saattaa ne kalasteluviestit näyttää. Tässä ihan ensimmäisenä mä ajattelin, että esittelen niin kuin tämmöisen niin kuin tyypillisen tavan, jolla tämä niin kuin Microsoftin kirjautumissivut pitäisi ehkä niin kuin aina yrityksissä tehdä. Tämä on helppo tapa kouluttaa niin kuin käyttäjät tunnistamaan kalastelua, eli brändätkää yhdessä yrityksissä nämä niin kuin kirjautumissivut. Laittakaa sinne omat firman logot. Se on suht helppo tehdä sieltä hallinta-asetuksista ja pyytää viestinnältä hienot kuvat sinne vaikka ja logot ja yhdessä IT-osaston kanssa tehdä hienot yrityskohtaiset brändäykset. Näitä ne kalastelijat ei ole vielä omien kokemusteni mukaan ikinä väärentäneet, koska he tekevät sitä niin massana, he käyttää siellä käytännössä Microsoftin niitä default-kirjautumissivujen ulkoasuja. Mutta mennään sinne sähköpostiin käytännössä, eli tässä on mulla tämmöinen Teppo-testaajan sähköposti käytännössä. Mä ajattelin, että käydään niin kuin muutamia tämmöisiä niin kuin tapauskohtaisia esimerkkejä läpi. Hyvä huomio on aina, että valtaosa tämmöisistä niin kuin, kalasteluviesteistä nykypäivänä tekniikka huolehtii siitä, että ne menee tänne roskapostikansioon. Niin se on semmoinen niin kuin asia, mikä kannattaa pitää mielessä, että tänne saattaa päivän mittaan tulla erinäisiä viestejä. Jos sinne pamahtaa niin kuin viestejä, niin niihin kannattaa aina niin kuin pienellä varauksella suhtautua. Tässä mä näytän hyvän esimerkin tämmöisestä niin kuin kiristysviestistä, mitä niin kuin ehkä tyypillisesti saattaa käyttäjille välillä tulla. Tämä halusin nostaa esille ihan tämän vastaamokeissinkin takia. Käytännössä tuolla pimeässä verkossa on aika usein, jos on niin kuin, murrettu erinäisiä palveluita, niin siellä on käytännössä käyttäjätunnus- ja salasanalistoja peruskäyttäjistä, mitä vaan julkaistaan sinne niin kuin, pimeän verkon puolelle. Jotkut niitä listoja sitten ostaa ja kokeilee sitten kepillä, että toimisiko yksikään niistä tileistä. Mutta hyvin tyypillistä on, että näistä tulee sitten tämmöisiä niin kuin kiristysviestejä. Eli lähdetään salasanalla kokeilemaan kepillä jäätä. Lähetetään tämmöinen viesti ja näihin ei kannata mennä vipuun. Sitten tulee näitä ihan valideja. Jaha, Teppo testaa ja haluaa nyt, että mä kirjaudun tänne. Että päästään sähköpostiin lukemaan. Tämmöisiä hyvin tyypillisiä kalasteluviestejä voi olla tämmöisiä ihan validiltakin näyttäviä viestejä, että tulee niin kuin käytännössä tämmöinen, pyydetään jotain tilitietoja tai muuta päivittämään. Nämä saattaa tulla ihan valideiltakin näyttävistä osoitteista välillä. Eli tämä on nyt simuloitu tämmöinen kalasteluhyökkäysviesti. Tästä päästään käytännössä, voidaan kokeilla klikata koska tämä on simuloitu, niin tämä on tietysti turvallinen. Nyt huomataan, tässä on niin kuin käytännössä tämmöinen niin kuin Microsoftin default-kirjautumissivu, mihin tämä yrittää tämä kalastelija saada Teppua sitten niin kuin menemään. Ja nyt jos tänne niin kuin kirjauduttaisiin, niin meillä salasanat jäisi käytännössä niin kuin kalasteluhyökkääjän haltuun. Ja nyt tässä on semmoisia tunnistamisperiaatteita, että mistä te voitte tunnistaa tämmöisen virheellisen kirjautumissivun, niin on tämä osoite. Eli tämä ei koskaan ole mitään muuta kuin login.microsoftonline.com. Jos se on jotain muuta, niin älkää kirjautuko. Ja jos teillä on tämmöiset brändätyt kirjautumissivut tehty teidän yritykselle, niin te voitte siitä helposti myös tunnistaa sen, sillä sitten jos se on jotain muuta tässä kohtaa, niin tämä on huijausta todennäköisesti tämä sivu. Silloin ei kannata välttämättä kirjautua.
Hyvä. No miten näitä nyt sitten on pyritty kenties niin kuin ohittamaan nykypäivänä, niin on tällaisia, niin kuin, että on niin kuin kalasteluhyökkäyksen uhrin OneDriveen tai SharePointiin upotettu joku tiedosto, mitä on sitten jaettu suoraan niin kuin tavallaan sieltä OneDrivesta. Ja tämähän tulee nyt läpi ihan tämmöisenä niin kuin validina viestinä tänne. Ja nyt jos mä lähtisin tästä sitten klikkaamaan tänne, mähän menen niin kuin ihan itsenäinen periaatteessa kirjaudun tänne niin kuin, omaan tai tänne niin kuin, ja täällä olisi sitten niin kuin, tämä varsinainen Word-tiedosto, mikä olisi jaettu täällä, ja täällä olisi sitten se kalastelulinkki. Eli välttämättä nämäkin, mitä on niin kuin jaettu täältä niin kuin OneDrivesta, niin ei aina ole ihan valideja. Olkaa kärppänä aina välillä. Joskus kalasteluhyökkäyksen uhrin järjestelmistä saatetaan lähettää tämmöisiä niin kuin tiedostoja, mitä on jaettu niin kuin sieltä ympäristöstä. Ja nämä on semmoisia niin kuin hyvin harhauttavia välillä. Jos ette ole varmoja, että onko tämä nyt ihan validi juttu, että joku lähettää sulle tämmöisen jaetun jutun, niin soittakaa sille lähettäjälle ja kysykää. Yhtenä kolmantena, vai onko tämä nyt jo 4. asia, niin halusin ottaa tämä toimitusjohtajan huijaukset tälleen esille. Eli tässä niin kuin hyvin tyypillinen tämmöinen Terhi-toimitusjohtajan nimissä yritetty lähestyä nyt, onko sinulla kiire? Ihan tämmöinen viattomalta vaikuttama viesti. Näitä te voitte tunnistaa tämän osoitteen perusteella, eli tyypillisesti Terhi-toimitusjohtajalla varmaan olisi osoite terhi.toimitusjohtaja@jotain yrityksennimi.com, mutta jos se onkin se sähköpostiosoite aivan jotain muuta, niin silloin käytännössä todennäköisesti on kyse kalastelusta. Ja tässä nyt testin mielessä näytän, että olen niin kuin vastannut tällaiseen viestiin sitten, niin kuin, että eipä hirveämmin kerro vaan, niin sitten tämä Terhi-toimitusjohtaja on sieltä nopeasti vastannut, että voitko käydä pikaisesti ostamassa 5 Google Gift Cardia, tarvitsen lahjaksi ja lähetä koodit minulle. Näitä hyökkäys yleensä etenee. Joku voi kiireessä, että no autanpa toimitusjohtajaa, käyn ostamassa noin Google Gift Cardit ja lähetän koodit hänelle, mutta silloin ne koodit on mennyt sinne kalastelijan haltuun ja joku saa sitten niin kuin sitä kautta rahaa. Loistavaa, ollaan vähän yliajalla, pahoittelut siitä. Nämä oli tämmöisiä niin kuin käytännön esimerkkejä, mitä halusin nyt jakaa tässä niin kuin oikeastaan teille nyt vielä nopeasti käyn muutaman vinkin tuohon niin kuin tietojen kalastelupuoleen noin niin kuin muuten. Eli miksi sitä niin kuin käytännössä sitten niin kuin tehdään, niin tämähän nyt on niin kuin juuri se, että taloudellisia hyötyjä tai niiden puroja tavoitellaan. Usein sitä kalasteluhyökkäystä pyritään levittämään, joissain tapauksissa siellä saattaa olla ehkä niin kuin jokin suurempi perimmäinen tavoite. Mutta hyvä huomioida, että aina me uhrina ollaan me yksittäiset ihmiset ainakin välillisesti ja se mikä näihin kalasteluhyökkäyksiin liittyy aina on se häpeän tunne eli stigma. Eli valitettavan usein ne rikokset jää sen takia piiloon ja korjaustoimet tekemättä. Sen takia mä haluan teitä valistaa siinä, että siinä ei ole mitään hävettävää. Olen itsekin joutunut korkatuksi monta kertaa ja mä olen sen tietoturva- ja Microsoft-pilven asiantuntija, joten niin kuin, nostakaa vaan rohkeasti käsi pystyyn. Me IT-ammattilaiset etenkin arvostetaan sitä, että tullaan rohkeasti kertomaan ja päästään silloin asiat korjaamaan. Miten suojautua sitten näiltä, niin käytännössä tietoisuuden lisääminen, tiedon jakaminen ja yhteinen oppiminen on tärkeää. Eli yhteiset tiedonjakokanavat, niin kuin Teams, WhatsApp voi olla semmoisia, jaatte sitä tietoa yhdessä siellä yrityksen sisällä, kerrotte, jos olette saanut kalasteluviestin, kerrotte sitä muille. Niitä saattaa tulla välillä purskeena yrityksiin, jolloin niin kuin joku ehkä ei tunnista sitä, mutta toinen tunnistaa. Tällä te niin kuin ryhmänä pystytte sitä niin kuin puolustautumaan näitä niin kuin hyökkäyksiä vastaan. Brändäys ja muut vihjeet, niin kuin esittelin tuossa, eli helpotetaan sitä kalastelun tunnistamista niissä kirjautumistilanteissa.
Yksi hyvä vinkki, minkä sain tuosta niin kuin kollegalta on, että salasanattomat kirjautumiset, tämmöiset SSO-tyyppiset ratkaisut, eli että kirjaudutaan koneelle, ei välttämättä niin kuin, edes käytetä salasanaa, että se kertakirjautuminen toimii. Sitten jos se kirjautumisruutu tulee, niin se on aina poikkeus, se on ihan totta. Mutta jos te niin kuin kirjaudutte esimerkiksi kotikoneelta jonnekin ja tulee jotain muuta kuin brändättyä sivua, niin huomioikaa, saattaa olla sitten jotain kalastelun tyyppistä. Vahva tunnistautuminen. Ota käyttöön, vaadi käyttöön se vahva tunnistautuminen. Jos teidän yrityksessä ei sitä vielä ole, niin pistäkää IT-osasto koville. Miksi ei ole? Tekniseen suojautumiseen on ratkaisuja. Siellä on tekoälyyn pohjautuvia ratkaisuja helposti lisensoitavissa käyttöön, mitkä niin kuin auttaa tunnistamaan näitä teidän puolesta. Anti-phishing-määrityksiä, mitkä niin kuin antaa vihjeitä, jos ne on vähän epäilyttäviä ne viestit. Tällä me niin kuin saadaan se niin kuin käyttöympäristö teidän viestinnälle turvalliseksi. Ja jos mikään näistä ei edelleenkään toimi ja joku kalasteluviesti tulee läpi ja olette silleen niin kuin melko varma, että nyt olette mennyt vipuun, niin vaihtakaa salasana ja nostakaa käsi pystyyn. Me IT-ammattilaiset tullaan silloin apuun ja korjataan tilanne. Hei, ensi viikolla mukaan taas aamukahville. Tässä on niin meidän palautelinkki. Käykää antaa sinne tästä webinaarista palautetta. Pahoittelut, että mentiin yliaikaa. Mun nimi on Juha Kari, mä oon Cloudnowlla vanhempi asiantuntija ja mielellään autan teitä ja sparraan teitä näissä asioissa ja teidän yritystä eteenpäin, sit jos teillä vielä on asiat silleen, että pitäisi vielä jotain kehittää. Kiitos teille kaikille.